Nevalainen, onks vaikea soittaa selvinpäin? Mitä vittu tuo? Ei vittu. Mitä sä teet? Onko sinä selvittää, että olet ollut Sipoon teille täältä? Ei, just tuo. Vähän juoksua. Ketkä pinkoo ihan tosissaan. No niin, muu hiljaa. Juhlaan. Tänään, kuten huomaatte, on reservin aurinko lämmittänyt meitä hyvin paljon. Toisi ehkä vähän enemmän kuin jotain muita. Niitä ehkä sitten viikon päästä tai vähän myöhemmin. Ja pian ennen pääesiintyjää tässä soittaa oma varusmiesbändi Los Vegaros. Mutta ennen sitä muutama ilmoitusluontoinen asia. Jos koette tarvitsevanne äkillistä lääkintähuoltoa, niin sitä saa tuolta Paloauton luota, niin kuin yleensäkin. Ja tosiaan, jos tarvitsette kuulonsuojausta, niin sitten pitää kahlata itseä tänne PA-settien luo, sieltä saa. Ja suodeauto palvelee, ja sen lisäksi myös Red Bull tytöt palvelee Red Bullilla. Jos ei mitään muuta, niin päästetään sitten Los Vegaros irti. Nauttikaa illasta! Everybody dies on the way. So excuse me while I can't.
against the sky.